tulemme nyt yhdistämään kaksi kuvaa. Eli tämän avaimenrajan taustalle tulen lisäämään valokuvan, jonka olen hakenut Pixabay-sivustolta ja tallentanut työpöydälle. Eli avaan tiedoston, valitsen työpöydän ja nyt kuva on haettu. Nyt nämä kuvat ovat kokonaan eri ikkunoissa. Joten valitsen tämän huonekuvan ja valitsen kopioi. Siirryn sen jälkeen tähän avaimenreikäkuvaan ja valitsen tämän taustatason. Sen jälkeen liitän sen kohdalle. Haluan vielä skaalata, eli käytän uudestaan tätä skaalaustyökalua. Shiftillä saan kuvasuhteen pysymään ennallaan. Ja siirtotyökalulla hieno säädän vielä tätä kohtaa. Tämä on vielä kelluva valinta. Haluan siis liittää sen pysyvästi tähän taustatasoon ja se tehdään ankkuroimalla.